Australia, eli Australian yhteisö on valtio eteläisessä pallonpuoliskolla. Australia on ainoa valtio, joka kantaa kokonaisen mantereen. Australian nimi tulee latinan sanasta australis, eteläinen Australian läheisenä valtiona Indonesia, Itä-Timor ja Papua-Uusi-Guinea, pohjoisessa Samoan raaret ja Vanuatu, Koillisessa ja Uusi-Seelanti Kaakossa. Australian nykyisen väkiluku on noin 25 miljoonaa, ja sen on keksinyt ensimmäinen suuri rannikkokaupunkiin, Sydneyhyn, Melbourneen, Brisbaneen, Brettiin, Adelaideen alkuperäissukuilta eli aboriginaaneja ja koko väestöstä 2,2%.